Voit asettua mahdollisimman mukavasti. Antaa tuolin tai alustan kannatella koko painoasi. Ja samalla kun huomaat hengityksesi kulkevan sisään ja ulos, voit antaa itsellesi luvan olla tekemättä yhtään mitään juuri nyt. On mielenkiintoista huomata, kuinka mieli saattaa vielä yrittää analysoida sanojani, mutta keho on jo aloittanut oman matkansa kohti syvempää rentoutumista. Voit antaa itsellesi luvan siirtyä tilasta, jossa asioita suoritetaan, tilaan, jossa asioiden annetaan vain tapahtua. Ja samalla kun siirryt tähän tilaan, saatat huomata, että silmäsi haluavat jo sulkeutua. Ja jos et ole vielä sulkenut silmiäsi, voit antaa luomiesi muuttua raskaammiksi juuri silloin, kun se tuntuu sinusta oikealta. Ehkä huomaatkin jo, kuinka katseesi pehmenee. Ja on mielenkiintoista huomata, kuinka ulkoisen maailman hämärtyessä sisäinen maailmasi alkaa tulla selkeämmäksi. Samalla kun kuuntelet musiikkia, huomaat ehkä, kuinka jokainen hengenveto alkaa purkaa niitä näkymättömiä jännityksiä, joita olet kantanut mukanasi. Voit suunnata huomiosi siihen, miltä tuntuu, kun jännitys alkaa hitaasti liuota hartioiltasi, valuakseen alas käsivarsia pitkin, aina sormenpäihin asti. On kuin purkaisit monimutkaista yhtälöä, palanen kerrallaan, kunnes jäljelle jää vain yksinkertaisuus. Sinun ei tarvitse tietää vastausta juuri nyt. Riittää, että annat kysymysten ja vaatimusten sulaa pois. Koska tiedätkin jo, että aika ei ole aina tasainen virta. Joskus minuutti voi tuntua sekunnilta ja joskus hetki voi laajentua ikuisuudeksi. Haluan, että annat nyt ajallisten rakenteiden, eilisen, tämän aamun ja huomisen alkaa pehmentyä. Kuvittele, kuinka se jäykkä todellisuus, jota olet tottunut ylläpitämään, alkaa muuttua ikään kuin nestemäiseksi. Mennyt ja tuleva alkavat etääntyä, jättäen sinut tähän avaraan, tyhjään tilaan, jossa kaikki on mahdollista, mutta mikään ei ole vielä lukittu. Sinun ei tarvitse tietää, kuinka rentoutunut olet
jotta voit rentoutua vieläkin syvemmälle. Voit antaa itsesi vain sulaa tähän tilaan, jossa ei ole muotoja, ei kiirettä. On vain puhdas olemisen kokemus. Ja tässä sulassa tilassa olet valmis tarkastelemaan todellisuutesi perusrakenteita. Nyt tässä pehmeässä ja joustavassa tilassa voit alkaa havainnollistaa omaa elämääsi ja kokemustasi suurena, äärettömänä fysikaalisena avaruutena. Se on täynnä pisteitä, tapahtumia, muistoja ja suuntia. Me kaikki kannamme mukanamme käsitystä siitä, missä on mennyt ja missä on tuleva. Ja olemme tottuneet sijoittamaan itsemme jonnekin tuolle jatkumolle. Mutta jossain siellä avaruudessa on piste, jossa aika ja paikka kohtaavat niin täydellisesti, että ne lakkaavat olemasta erillisiä. Kutsumme sitä tässä ja nyt hetkeksi. Fysiikassa sitä kutsutaan valon luontoiseksi pisteeksi. Se on paikka, jossa etäisyys on nolla. Se on sinun todellinen tässä ja nyt pisteen koordinaatti. Jossain vaiheessa tuo piste on saattanut siirtyä pois paikoiltaan. Se on voinut takertua johonkin menneeseen tai siirtyä kohti tulevaa huolta. Tunne nyt tuo piste. Se pieni, dynaaminen ydin. Missä se sijaitsee tällä hetkellä? Onko se jossain kehosi ulkopuolella? Jossain ylhäällä? Alhaalla? Edessä vai takana? Voit vain havainnollistaa sen nyt. Ehkä se on kirkas valopiste.
pelkkä hiljainen tunnetilassa. Ei ole tarpeen pakottaa mitään, sillä fysiikan lait ohjaavat kaiken takaisin tasapainoon, kunhan sille annetaan tilaa tapahtua. Voit antaa nyt tämän dynaamisen keskipisteen, tuon valon luontoisen intervallin, alkaa hitaasti ja vastustamattomasti liikkua kohti kehosi omaa keskipistettä. Anna sen lipua läpi ajan ja avaruuden kohti sydämesi aluetta. Ohjaa nyt tuo valonluontoinen piste asettumaan suoraan sydämeesi. Ei mielen tasolle, vaan sydämen fyysiseen ja energeettiseen keskukseen. Tunne se siellä nyt. Se on kuin ankkuri, joka lasketaan syvään, tyyneen veteen. Se on referenssipiste, jonka suhteen koko maailmasi alkaa nyt järjestyä uudelleen. Ja kun tuo piste kytkeytyy sydämeesi, voit tuntea, kuinka se asettuu paikalleen kuin palapelin viimeinen palanen. Se on sinun oman koordinaatistosi tasapainopiste. Yhtäkkiä kaikella on paikka. Menneisyys asettuu oikealle etäisyydelle ja tulevaisuus avautuu kirkkaana ja loogisena tästä pisteestä käsin. Sinun ei tarvitse enää yrittää hallita kokonaisuutta. Riittää, että olet tässä pisteessä. Ja maailma asettuu sen ympärille itsestään.
Salli tämän uuden järjestyksen vakiintua. Alitajuntasi päivittää sisäistä karttaasi tämän uuden referenssipisteen mukaan. Tästä lähin, kun kohtaat arjen haasteita, voit tuntea tuon dynaamisen nollapisteen sydämessäsi ja huomata, kuinka asiat asettuvat oikeisiin mittasuhteisiin. Nyt on helppoa aloittaa matka takaisin päivätajuntaan, kun tietää tarkalleen, mistä käsin maailmaa katsoo. Lasken seuraavaksi numerot 1–5, joiden mukana mielesi alkaa palata tähän hetkeen. 1. Alat tulla tietoiseksi fyysisestä kehostasi ja siitä vakaudesta, joka sydämestäsi kumpuaa. 2. Hengität syvään ja jokainen hengenveto vahvistaa kytkentää omaan tässä ja nyt pisteeseen. Liikutat hieman sormiasi ja varpaitasi, tuntien elinvoiman palaavan raajoihin. 3. Tunnet kehosi painon ja energian, joka virtaa nyt selkeämmin ja vapaammin. Tunnet itsesi virkeäksi. 4. Tiedät, että tästä lähtien navigoiminen elämässä on helpompaa, kevyempää ja selkeämpää, koska referenssipisteesi on kotona. Tunnet, kuinka tietoisuutesi kirkastuu ja lihaksesi ovat valmiit toimintaan. 5. Avaa nyt silmäsi. Tule takaisin tähän huoneeseen, täysin läsnä, täysin virkeän, täynnä uutta energiaa.